En tiedä, oliko tästä hyötyä. Onko siellä nyt sitä sulamatonta lunta sitten? Yöllä tuon laiton. Jäätyykö se nyt sitten tuonne? No, nyt on se. Onko se hyvää vai pahaa sitten täällä? On. Kyllä tää on nyt aikamoista sohjaketta. Tulkaa sieltä pois, lume. Se ei tietysti kuivan nyt ja jäätyy tuo. Ja pitäisikö se ottaa pois sitten siitä? Tuleeko uutta lunta? Ei välttämättä. Se ehkä paremmin kuivas, jos se ottaisi pois. Pitää vielä kodalle kuivamaan. No, ei siihen nyt ainakaan enempää lunta satanut, mutta se oli jo vähän myöhäistä yöllä. Tuo homma nyt se lumi suli pois kuitenkin. Myöhäistä. Ja turhaa. Oota piimiä tun. Pintu on kävellyt tuossa. Täällä on muittakin, hui hitto, en se kissa vaan ollut siellä takana. Muittakin hommia. Mistä on vettä tullut? Tuohon on tullut vettä, se on varmaan tuolta tullut. Mitenkäs minä laittaisin tämän kuivamman? Joo. Pii, se Aila oottas jo sinua kuule sisälle muuttamaan, tiedät se sen? Niin, mikä lii sähköhinta tänään? Batterit posottaa siellä sinun mökissä. No, meneepäs. Meneehän niin minä sulle ruokkaa. Onhan täällä lämmin, mukavan lämmin. No niin, kissa on syötetty. Nyt pitää lähteä kahtomaan, että mitä tekee Artsi tänään. Sitä ei ole pahemmin näkynyt tuolla puolella. Mitä ihmettä se on hommamassa? Mitä ihmettä se teet? Herra jästä sen. Mikä on kokkoon saanut jo aikaa? Sä oot särkenettä. Ei helekutti sentä. Tästä puuttuu etuosa kokonaan. Se lähtee kyllä onneksi ruuvilla aika helppo. Ihan tosi. Siis sitikka on... Voi vitsi, miltä näyttää. Kyllä on kummallisen näköinen juttu. Niin, kun sitä nyt purinnutkin jäähdyspelli poikki. Huija. Minä vaan ajattelin, että täällä siis teet sitä entistä, mutta sehän oli muuten oikeasti katouksessa. Niin, en minä tajunnutkaan, että niinku... Sitiikka kuin sitiikka. Sitiikka kuin sitiikka. No onpa homma sitten. Mikä tässä on vikana? No ei oikeastaan muuta, mutta tihnettää vähän öljyä tieltä, niin pitää vaihtoa muutama tiiviste tähän jo. Jaa. Sitten arvelin yhdistä sen, että käytän tuon koneen pois, niin laitan siihen kytkin paketin samalla. Jaa. Samalla tässä kohta. No johan on. Tää vähän tutkailla tilannetta, että kartoittu. Mulla on tää välinen tiivistesetti tähän nyt olemassa. Niin. Ja se periaatteessa pitäisi siitä korjaantua, mutta... Tämä on ehkä pahemman näköinen kuin onkaan tämä öljyvuoto. Tämä vuoto on tuossa melko ylhäällä, niin se näyttää kastelevan enemmänkin. Mutta jaa. Mutta muuttavaa aina samalla tähän näitä tiivisteitä, kun on auki. Joo. Mihin kaikkeen sinä ajattelit vaihtaa? No siis tuollahan on tämä välinen tiivistesetti. Kaikki stevaat on ja sitten on kaikki tiivisteet jokaiseen noihin venttilikoppiin ja imusarjan ja pakoputkiin ja kaikkiin näihin. Sehän joudut purkamaan kaikki nämä. Niinhän ne joutuu käyttämään auki. Siis nämäkin. Pitää pisteosina käyttää purkoon niitä irti aina yksitellen. Hohoja. Pistää uusia tiivistä. No onpa homma.
Minä en kyllä valitettavasti aio kuvata koko sitä hommaa. Ei, että tänä päivänä tässä tätä ei, pitää siis useampana. Niin sitä minäkin, en minä pysty niin, kuin, niin paljon, mulla on muutakin tekemistä. Tietenkin, enhän minä tällä tallissa sinun kanssa asu. Mä mietin omia hommiani. Mutta. Onpa on. Kova homma. Onpa jännä tuolle menneet tuolta. Niin se kuhantuu tästä. Moottori ei ole mistä kumitynnystä kiinni, se on vaan tuosta vaihelatikon kehältä kiinni. Niin. Jännä se on, kyllä. Se on vähän eri lailla silleen tässä. Miten se vaihelatikko? Siis moottori joudut ottamaan kokonaan pois. Ja no sehän katki jää tästä kohti. Vaihelatikko on sitten tuonne päin. Niin niin. No eikö se kannata, niin no, voi olla helpompi olla ne tiivistit vaihtaa tässä kuin maassa. Mm. Niin, no ainakin tuonne takapöydän tiivistä pitää vaihtaa, kun meinasin tuon samalla käytteen vaatipöydän irti. Niin. Ei se kyllä tuota takapäästä valta nyt ihan niin hirveästi näyttäisi vuotavan edes, mutta pitää sinnekin nyt laittaa se tiivistä. Joo. Kuiva tuo on tuo ainakin tuo vaatipöydän taasta tuolta. Onpa jännä. Melkein suurin vaiva on tämä öljykellon alta lähtö. Paineputket tulloo tänne molemmille puolen kanteen, niin niitä niin putkia myöten tuolta nuista tuota renkaista tiivisteistä vuotta tuosta nipan niin juuresta. Niinhän tuo on vähän märkä ihan. Niin se tuota putkia pitkin kulettaa se öljyn tänne ja sitä tippuu tähän tuota tämän öljyn laahottimen päälle ja sitten valluu tuosta etureunaa pitkin. Niin, eli sieltä joutuu. Tuosta äsken tuossa käytin, tuota käytin ja katoin, niin tuota pitäisi saada vaan tuu öljyn putsarikki tai tuon laahutin puhista. Täällä on hirmu kärry. Mikä täällä kärryvä näpä? No kun tämä äsken pyöri hetken. Jaa. Niin tuota, pitää pestä tuon laahutin. Joo. Siihen saa täällä häkää, sillä tätä pitäisi vähän minun mielestä tuulettaa. Häviä tänne vielä häkkään tuolle. Pitää tuon öljyn laahuttimen tiivistet vaihtoa vielä samalla siihenkin varmaan on setti tuossa. Joo. Mutta se näyttäisi, että se ei siitä vuo, mutta se vuottaa niistä ylemmistä putkista. No onpa sitten homma. Vähän pian tätä, heti kyllä meikäläinen. Se nyt voi aukasta, kun on tullut romuttunut. Ei voi niin tuota isoa omaa. Mutta eihän se sullekaan hyvää tee olla täällä pakokaasussa. Ei. Se on häkää. Sen, että kerkesin just sammuttamaan, kun tuli. Voiko tähän panna jotta, että mitä tämä olisi? Vähän aikaa. Se täällä on joku. En pysty nostamaan tällä kippeläkään. Joo. Niin on, joo. Missä sulla niitä osia sitten on kaikkia, mitä sieltä tilaa? Osia on tuolla laatikossa. Sä oot sitten kaikenlaisia tämmöisiä. Mie luulin, että sillä vain jotain pientä tuli. Mutta sä oot tilannut puoli autoa. Ei tähän laatikko ihan puolta autoa mahdu. No aika iso laatikkohan tuo. Ei tämä niin täys ole kokeillut. Täys oppii näin. Mistä sä tilasit? Nämä tuli Citroselta. Kiitoksia vaan Citroselle. Oli hieno, hyvä palvelu taas kerran. Joo, no sieltähän se ottanut aika usein tilata. Tuosta on tuti, otin. Tässä oli Dyanne, se mittari. Ai niin, se mittari. Se on tota levy. Joo, tommonen. Pitkin levy. Tuossa asetelma. Joo. Ja sitten tätä tiivistyslippu. Ui vitsi, noin paljon tiivisteitä joudut vaihtamaan. No ei ne nyt välttämättä kaikkia, mutta mitä nyt vastaan tullaan. No onpa paljon. Sitten on tuota. Mikäs se on? Etupian sitten vaan tiiviste. Joo. Tää on vähän tämmönen extreme, ei oo ihan semmonen. Extreme. Kyllä on vähän tää pahvilla, jotka riippuu. Tämä on taakse. Joo. Ei ole paljon eroa. Ne kai on samalla. Ainakin niin. Keskustelussa oli semmoista. Niin.
täällä on tuota näitä etupiehän näitä tiivisteitä. Nää tulloo tuota nokka-akseleille ja sitten öljypumpun. Joo. Tuossa on painelaakerikyky. Jees. On ollut varmaan kallis paakku. No ei se nyt silleen tässä, kun tuota kaikki nämä kytkimäosat, kaikki tiivisteet, sitten työanneen se mittari ja jotain muutakin pientä hilipettä, niin väärilun 300, mitä se jäi. Ai maksamatta. Ei tämä nyt mahdollista. No ei ole sitiikka sitten kovin kallis. Ei, näähän on aika hyvin silleen kohtuuhintaisia yleensä osa. Joo. Niin ja niitä näkyy saavan. Itse tuo monen verrata esimerkiksi tuota, jos japanilaisiin verrattuna, niin osia saa. Niin. Eikö tuota koneita voisi vie nyt johonkin täältä pölystä? Tää ei oo hyvää tälle tää pöly. Voihan se mihin. Tosi paha, pahaksi. Tästä ottaa mukka nyt sisälle ja johonkin, mihinkä keksitään paikka sille. Jos ei muualle, niin vaikka yläkertaan. Sielläkin tosin kissa pölyttää kohta noita. Voisi se vie tuohon paraakkiin. No paraakkiinkin voisi vie. On jo nyt on jo pölyinen. Siellä ne on muuten ne puolet sun muut. Hei, sielläkö ne olikin? Joo. No ne pitää panna sinne laatikkoon, mikä sinne on. Ei ne muuten säily. Se on aika täysin laatikko. Niin, no kyllä sinne yhdet puolet mahtuu. Kyllä se, jos ei mene ihan kiinni, niin ei haittaa. Sinä saat kannattaa. Mulla on semmonen ehdotelma, että lähden välillä syömään. Siinä on sitä eilistä paistia ja perunajuttu. Joo. Ja siellä on muusiakin jäljellä vähän. Joo, mie mietin tässä ruppeisiko lankoja väriä. Luultavasti ruppeen. Sitä on vaikin, eiköhän se haahtunut. Joo. Mihinkä haistun ne sitten, mutta varo sitä, se on liukas se rappu. Voihan sillä täällä vaikka ommella. Mihinkä se nyt laittaisi tästä? Tähän pöydällähän se on pantava. Siis pitäisikö tätä siirtää vähän sen? Mitäs näissä nyt oikein? Mitä tässä on? Siinä on lukko. Lukko, okei. Lukko. Onko näissä vielä jotain? On. Joo, pitää ruveta järkeä. No niin, nyt on se siinä, mutta nythän tässä tuli semmoinen ongelma, että meillä on ylimääräinen tällainen. Ja sehän kuuluu. Levykin näkyy pyörivän, tai tuo levyossus ja kaseettipuoli pyöri. Se on ihan ylimääräinen meillä. Niin, tässä on tämmöiset pienet kaiuttimet sivuun laitettuna, mutta tässähän on lähdet isommille. Joo. Tuossa on nuo liitokset. Jos joku halluu, niin siitä sen sais. Siitä sen sais. Kaseettipuoli jostain syystä ei kovin kovasti soi, mutta soipi kuitenkin. Mm. Joo. Muuten pello on radiot ja nämä, niin ihan. Ihan täysin pelloa. Just kokkeiltiin. Mutta eihän sitä tässä videolla tietenkään voi mitään kokkeilla. Niin. Se on semmonen, että semmoisen vanha-aikaisen vehkeen, jos joku keräilee näitä, niin Se on tässä riittävän kauan oottanut aikonsa, niin niin. Se joutuu. Niin, esimerkiksi Ysärin ystävät, huom, vink, vink. Jos tarvitte, niin ehkä tuo jostain Ysäriltä on. Niin, se voi olla. Siis mikä sana, kova sana oli tuo, kun oli noin kaksi. Niin. Tuommoista, että sai äänitettyä toisen kasetti. Ja levaari ja kaikki. Oli muuten Edukettusen konsertissakin, niin oli vielä levyjäkin myytävänä. No. Ihan oikeita levyjä. On, no niitä aina joittain. Joittain semmosia on. Jos se ei ole kasettia sisään. Joo. Semmonen olisi saatavilla. Kyllä. Semmonen olisi saatavilla, kun tää nyt ei oikein mahu missään olemaan. Meillä on kotona samanlainen. Samanlainen. Ei tarvita sillensä. Joo, rupeeko se nukkumaan? Rupee nukkumaan. Rupee nukkumaan. Rupee nukkumaan.
tulisit sisälle, kun se Aila sinnu jo hirveästi oottaa. Sen pitäisi päästä haukkumaan sinnu. Niin. Se olisi hyvä. Joo, tässäpä sitä voi sitten vähän ommella täälläkin. Jos tulee jotain korjausta vaikka noihin auton noihin. Niin. Mitä nyt on? Tää sinun vaatteesi, niin voidaan täällä korjata. Tää vaan tuo joku akku. Ainahan tää joku on tuossa irtaalla, että sopii ommella. Niin, aina. Joo, tämmöstä. Lähet tähän syömään välillä. Tää täällä on vaan edelleen tämmönen myräkkä. Pii on taas vastassa. Taas on vastassa. Lähden katsoa, mitä se Artio sanoi aikaisemmin. Minä kohta annan Piisulle lisää ruokaa. Mitä se on saanut aikaiseksi? No niin. Hommahan alkaa aina, että radio pois päältä. Eihän sitä saa olla täällä hupimusiikkia videoissa. Eihän sitä saa. Ei. Valtava rikos. Se on hirmuinen rikos. Minä kohta otan hevosen sisälle, kun näin kurja ilma ja syötän vielä ensin kissan. Sinun ei tarvitse syöttää sitä sitten tultu. Ja. Sitten minä rupean kerimään niitä lankoja. Arveli, että kato nyt, mitä sinä täällä olet tehnyt. Mitä on kerinnyt tekemään? Mitä olet kerinnyt? Ja se on paljonkaan kerinnyt tekemään. Purkamaan ainakaan. Näyttää siltä. Saattahan se näyttää. Se rupeaa nyt työtämästä öljyä tuolta välistä. Voihan. Se on pitänyt joku panna siihen alle. Joku astia. Missä sinun astiat on? Tässä on ylemmäksi tämä kuin mitä on tuo säiliö. Pitäisikö minun pielä? Pienkö minä vähän aikaa? Anna minä pian. Kuulitko? Ei se anna minun. Joo, langossa olisikin tullut mustia. Mustilla käsillä. Hyvinkin pitkälti. Joo. Hyvinkin pitkälti. Tiraninanin. Ehkä se tuo hydraulipumpun mäntä tuossa pärjää sen verran aikoo nuuin. Eikö tuo pärjää? Se on tässä on se pumppu hässäkkä, mikä tuo tuota auton joustuksen nostaja. Aa! Tekee painet kaikkeen näin. Ai jaa! Tuommoinen pieni. Tämä on se pumppu ja tuossa on se mäntä. Siis noin pieni pumppu ja tuo tekee se hydraulihomma. Se tekee 180 paria on sille, kun paine tulee järjestelmässä. Joo. Vitsi, minun selkä on jumissa. Ai että tuolle. Tämä yläselkä, kun tein niitä päättelyhommia ja ompeluhommia tuossa sohvalla. Pirulla, että miten se aina menee joka paikka jumi. No niinhän sitä aina. Me ollaan ihan romuna. Romuja. Täysiä romuja. Niinpä. Tuon näköinen juttu. Niin, mulla on tää, minä otan tämän lampun pois, et siihen varmaan tätä minun valoa tarvii. Kun en tiedä, että se sammuu kesken kanssa, niin kun menee hevosta ottamaan. Pimmeä on jo tulla. Niin siellä vaan niitä tiivistetä rutkuttelet laittaa sitten. Niin, minä käytän tämän moottorin kokonaan pois tästä. Tuonne olet laittanut. Tuommoisia. En ole vielä laittanut yhtä tiivistettä. Et, mutta olet laittanut tukeet. Niin, lupat, ettei mene sinne törkyyn. Jätektörky. Niin. Jätektörky. Vai törky, miten se oli? Tämä lauhoittimen päälle ne putket öljy, niin, niin. Tänne on pikkusen kertynyt törkyyn. Ei, kauheeta. Tämä ei no, ole tuo ehkä pitää hirveästi lauhoittaa ennen. Tuo pitää tuo lauhoitus puhista. Joo. Eikö siinä pikkusen haisukin öljy sinne autossa, kun ajettiin? Niin, no väkisin. Muistelen. Ilman jäi, että niin kuin se kikkuu niin. Vähän kämmännöä tuonne. Niin. Kitkuttaa. Joo. Tuolta nuin nikkaasti. Pitäis nuo saada vielä auki tuosta. Joo. Sittenkö se, tosta noin, niin kuin sittenkö se moottori niin. Lähtee sitä? Se on pykälän verran lähempänä irrittomistaan. Joo.
Jees, jees. Tässä hyvin ihmeitä tänne. No eikä tuonne sunnuntaan. Ja siksi toiseksi, niin ehkä syynkö pitäisi joskus pikkusen levätä. Ei se pahentaisi. Ei pahentaisi, kun siekään et siis oikein ikinä sille leppää. Tämä on ollut tämä oikeastaan tämä vuotohomma, niin tässä nyt tänä kesänä rupesi niin paljon pahentumaan. Varmaan rupesi tältä ylempää vuotamaan. Niin. Tuo, niin se arvelin nyt se on tehtävin. Mä käytin nyt kuitenkin leimalla, saan mitähän leiman on tässä nyt leimannut. Joo. Ja tätä voi jättää tälle, että se kitkuttaa öljy alle. Ei. Sulla on täys työ näiden harrastusten kanssa. Joo, töiden lisäksi. Niin, ei tähän tarvii mitään muita ennen. Ei. Kun just ajattelin sitä, kun joku jotain vähän ajatteli, että tai sanoo, että niin kuin korjaamo. Eihän sulla mitään korjaamo ole. Ei, tämä on harrastus. Tämä oma autotalli. Tämä ei velvoita tekemään kellekään muulle mitään. Se on vähän sama kuin minun ompelimo. Eihän minä siellä oikeastaan nykyisin paljon mitään tee. Mitä minä pystyn tekemään, kun kohta on selkä jumissa tai käsi on niin kippeä. Eihän mitään pysty tekemään tämmöisellä ruumilla. Silloin tällöin vähän se. Niin sehän on tuolla koperissa. Siinä pitää olla hyysi. Moni varmasti olisi jo sohvalla kuin työpäivän päätteeksi, mutta siihen vaan tänne kampeen. No tännehän se pitää vaan kampeita. Tämä on meikäläisen etelän loma. Niin, no niinpä. Siihen menee lomarahatkin harrastuksiin. Itse asiassa minusta tuntuu, että lommailu on kalliimpaa kuin tämän laittaminen. Niin, no en tiedä. Voi se olla. Niin kuin sinä teet kaikki niin itse. Mutta on sinulla varmaan jonkun verran rahaa mennyt noihin autohommiin. Mä en ole väkisin. Vähän niin kuin mulla elukoihin. Ne on minun etelän loma. Olleet koko iän. Enkä mie, vaikka joskus ei olisi elukoitakaan, niin en mie lähde etelän lomille. Jos mie lähden etelään, niin mie lähden sinne, mutta voin lähteä asumaan, mutta se riippuu monesta jutusta. Lähdenkö vai enkö lähde? Ja tuleeko semmoista aikaa ikinä, ettei ole elukoita? Pahasti epäilen. Niin sitä ei tiedä. Koira ainakin on semmoinen, että ilman koiraa niin kuin elämähän on niin kuin täysin tyhjää. Eihän siinä ole mitään järkeä ilman koiraa elämässä. Meikäläisille. Joku toinen, joka on tottunut elämään ilman koiraa, niin voi olla. Mutta minä ainakin niin kuin minusta puuttuisi joku ruumiosa. Eihän sitä osaa edes kävellä ilman koiraa, jos lähtee vaikka niin kuin lenkille. Sitähän tuntuu, että kaatuu, jos ei ole mistä kiinni pielä hiinasta. Niin. Onpas se nyt tuo. Sihti niin mukavasti tuossa välissä. Ja järreä tämä rääkkä tuolla välillä. Onpas hankala. Ei ottanut ketten käydä tänne. Ei yhtään. Täällä päin, niin kuin on tuolla puolella ollut. Se auki on, mutta tuo rääkkä jakso palata tässä. Näin pienellä liikkeellä. No onpa se sitten, melekonen. Melekonen juttu. Sain tuosta tietysti tuon
venttiili tai tuon akku, painevarra ja paketin poiskin. Mutta nyt kehto, kun se sinne sopii olemaan. Tämä yhden ruuvin takia. Niin. Sitten on tuota putkia olisi sitten vänkäiltävänä tuossa. Joo. Aika hyvin se Ailalle se villapaita kävi, että... Niin se kokkeli. Kokkeli. Siihen pitää vaan ne käsin tehtävät, ne, tehdä ne hihat ynnä muut. Resorit, kun ei ole vielä sitä alatasoa, en ole kerinnyt laittaa siinä konnassa. Ja toisaalta on mukava, että jotain käsin tehtävää, että vähän hittampi jos tehdä, että on tekemistä. Niin. Mukava nysvätä yöllä. Yöt menee niin nopeasti, että harmittaa. Harmittaa ruveta aamulla nukkumaan. Jos ihminen voisi elää nukkumatta, olisi paljon parempi. Kerkisi paljon enemmän vaikka mitä tehdä. Minä olen kuullut, että sellaisia ihmisiä on, mitkä ei koskaan nuku. Ilmeisesti niitä ei ole monta. Hengissä. Niin. Niin, mutta minä olen kuullut, että on sellaisia, mitkä ei nuku. Niin, kai se vähän lyhentää sitä elämän nauhaa. En tiedä, mutta jos on... Voisi kuvitella. Niin vois kuvitella, siis miten aivot toimii ja kaikki, mutta... Niin. Mutta toisaalta voi olla, että on joku erikoisihminen. Lonksa tuosta liitoksesta. Koska yhden kerran minä luin sellaisesta ihmisestä ja se vaikutti ihan järkevältä. Niin. Kadehin kyllä sitä kovasti, että sen ei tarvitse nukkua. Onks pakko nukkua, jos ei taho? Minua ei ole niin paljon kauan, kun minä muistan, minua on innoittanut se, että jos sanot, että nyt pitää ruveta nukkumaan. Semmoinen temppu, että sitten tunkki tuonne tonne pahelaatikon alle. Pahelaatikon alle tunkki. Koska silloin vai tässä niin. Olisi semmoinen jutska, että tämä moottori kun lähtisi. Moottori nousisi pikkusen ylöspäin, niin sitten nämä tänne tulevat. Molemmin puolin menevät pakoputket nousisi sieltä lavaista, niin se sopisi periaatteessa ehkä tulemaan pois. Jaa. Niin sä luin lähellä tuon aikatikko. Mä voin näin sen tuossa kohti. Tuossa. Mä menis yksi tota... Levy. Näppäriä vaikka vanerista tehtiin. Joo, oot se itse tehnyt nuo? Kaveri teki. Ai jaa, nuo on käteviä. Ooppelimies taas on. No minä arvasin heti, että ooppelimies. Tuota asialla tässä. Kiitokset sinne. Jotenkin minä arvasin. No siitähän se nousi. Eihän se nyt voi mitenkään mitään puota sinun päälles. Ei sitä. Että se ei irto se moottori siitä. Ei sitä irto, se on pitkissä ohjauksissakin. Okei. Okay. Kohta päätä lyhyempänä oot sinä. Niin on. Sitten loppuu harmittamasta tämän korjaan. Enkä miekkää sitä saa tehty. Ui, älä vaan puota jaloille. Nyt pitäisi hakkea jo tuolta nuo. Eli millä nostetta? Nyt mennään tuolle. Eihän siinä mitään. Etkö sinä nosta sen noilla kettingillä? Ei ne ylläs tuohon. Minä tänne sitäkin. Millä sinä nostat sen? Se on painava. Minusta ei ole nostajaksi. En minä tiedä. Vieti no, koneen nostossa jo meni kerran tuo jalka puoleksi vuotta tunnottomaksi. Mitä tuossa on irronnut tuommoista? No, otetaan pintaa tuolta. Pintaa? Pinta on tuolta.
Tieltä. Siitä. Nämä on korun lähtiä, mutta törkkyy, mitä on tänne ilmajäätyksen mukana. Mä oli, detektori. Että ne oli jo kato, irronnut tuosta. Tässä on detektori jo se. Alumiini, onks tuo? Näyttäis ainakin. Joku on valannut tuommoisen paluuri kuumalla koneella. Kuuman koneen ääressä, kuule. Liekköhän valannut ihan kauhan kanssa, vai onko ollut automatisoitu? Tää on niin vanha, että varmaan kauhan kanssa. Tai en tiedä, noin iso määrä, kun on tuota alumiini, niin noin iso osa. Se. Hei, mikä lenti tuon? Niipparin pätkä. Ei, mitä lähet tähän? Ei, tää tänne saa jää. Aila auttaa minun mielestä, että mennään hevonen ottamaan kohta. Mutta ei varmasti oota ulkona. Se on taatusti kääntänyt. Ei, se kuule... osaa mennä sisään, se on kääntänyt kuule kelkkansa, kun huomasi, että mie tänne lähden. Se jo kahto silleen, että niin. Luuletko, että jään tänne ulos ottamaan? En varma. Niin, ja kun tuulee ja on vieläkin näitä lumia katolla. Ei, ei. Se pelkää tuulta ja semmoista. Se on viisas. Sen minä kyllä olen huomannut, että Aila on hirmu viisas. Se on niin viisas, kun se ymmärtää puhetta ihan järjettömän paljon. Se niin kuin toimii puheella. Niin. Eli meillä puhutaan paljon koiran kanssa. Mehän puhun sille niin kuin ihmisille. No ainahan sitä pitää keskustella niin, asioista. Niin, mutta silleen se oppii. Se silleen tulee viisaita koiria. Kun pidetään niitä vähän niin kuin vertaisena. Oi vitsi, nyt se otti se itse. Varohan kuule jalakojas. Edelleen paina tämä ilmajäähtäinen sitikan kone niin paljon. Eikö? Mie en kyllä pysty enää nykyisin nostelemaan. Kyllä on mä nyt semmoisen. Joo. Nyt se on vielä märemmän näköinen tieltä, kun tuolla pesuliivuksella vähän liuotin tätä. Joo, niin on. Tieltähän näkyy etujarrutkin nyt. Ei niin näkyykin. Appas mielätä ihan. Siellä ne on. Milläkö tämä antais lisävalloa? No antaa. Hyvin. Kuppee pyörimään tuolla. Ui, mietän kyllä jalkani vähän kauemmas. Vähän pitää ämpäriä saa. Ämpärin päällä. Noin. Tuo on kyllä semmonen juttu, kun siihen nostaa, että sulla saattaa joku hermo mennä pinteessä ja sitten on kuule kiva. Kannattaa olla varovainen siinä hommassa. Joo. Onko se vähän ruosteisen näköinen se laake? Vähän kuiva. Ei tuo ainakaan tieltä ole laatikon puolelta öljyä vuotanut. Se on kuiva. Mm. Siellä on näitä pitkäviä jäätysripoja sun muuta, niin tänne on kertynyt aikomille aika paljon kaikille. On törtyy kertynyt. Mutta pitää tehdä semmonen temppu, miten, kunhan tästä vielä nyt on muutaman peltisojan otan, niin mikään tämän, jolla pitää liuotella puhistella tämä tässä. Liuotella ensin tähän astian päälle nämä irtotörkyt ja lopuksi sitten kehittäisi vielä pesurille pestettämään. Niin. Siinäpä sitä on sulla arpeettia. Kaikenlaisen homman se tähän niinku ruppee. Harva viittis ruveta kyllä tuommoista. En minä ainakaan. Niin. Eikä moni muukaan. Ensinnäkin jo voisi ruveta miettimään, että saapikohan tuosta ikinä enää auttoa, kun tuolleen tekee. Ainakin itse ajattelisin.
Se pitää olla jo tietty. Eipähän tässä moottorissa mitään muuta vikkoa ole kuin se, että se pikkusen tihuvaa öljy. Ja sitten toinen juttu, miksi tämä olisi kuitenkin varmaan pitänyt purkoa, niin on se, että nuo peltiosat pitää saada irti ja siistittyä ja muolattu, että museointia vai. Ai niin, että se niin, kyllä. Tästä on siis tsekkihyöty. Niin on, ja tähän olisi kyllä kannattaisi museoida tämä auto. Kyllä se vielä jollain päivänä varmaan. Niin kun tämä on kuitenkin aika silleen valmis paketti. Että... Vai tästä ennen monta asiaa uutta siihen niin. Ajatus. Niin on. Ja nyt kun se on hyvä ja hyvin laitettu, niin ennen kuin se menee pilalle, niin kannattaa museoida. Eihän se nyt pilalle mene kätisi, mutta ei sitä pietä talvella pihalla. Ei. Mut silti. Aina parempi se on tuoreena tapauksena. Hyi, minkälaista mönniä. Aukua siihen törkyt. No. Jännä, että eikö nuo olisi suorastaan palovaarallisia? Mä en tiedä, että mä pitäisikin riskiä liikseen, mutta no, että minä et usko, että kuumia... tällä palkinpolilta niin kuumana käypittisi. Ajattelin vaan, kun kuumaa pakoputkeesi. Eiköhän ne kovin märät ollut tuosta kohtaa ennen kuin minä ne kaastelin. Jaa niin joo, niin kuin se vaan oli liotellut sitä. Joo. Mutta tuommoista... Kaikenlaista on kertynyt siihen. Niin, siinä on kytkinen pitkä pinnistaa pölynä tähän kiinni tarttumaan. Joo. Minkälainen liettu levy tässä paikalla. Epään sinne. Muutenhan se piti, mutta se ravisti välillä. Joo. Sehän saattoi ravistaa aina ihan hulluna jossain vaiheessa, sitten saattoi mennä muutama viikko. Ei minkälaista ongelmaa, sitten taas se innostui välillä ravistamaan. Mie en ole yhtään kertaa huomannut sen ravistamaan. Se on aika harvoin sen tekemään. Minä olen katsoa sen verran vähemmän ajanut, mutta kyllä nyt joskus on aina ajanut. Joo. Siinä se on nyt Artsin lelu. Lelupaja. Tämä on vähän semmoinen lelupaja sulla. Autoleikit jatkuu. Niin, mitäköhän tuo kytki tuosta surraatto. Surraatto irtisää lähtisää näppärästi. Mäkin leikin pentuna autoilla, mutta en mie ennä. Ei minua niin paljon kiinnosta. Niin paljon omia muita kiinnostuksen kohteita. Tää se osaa olla alkuperäinen tämä kytkin systeemi tällä auto. Jaa. Kun ei meillä ole kuin melko varmasti tuo 120 vähän reilu ajettu. Ai niin, kun se on niin vähän ajettu. Ajatellaan, millainen tämä oli silloin, kun se tuli. Niin. Valkoinen ja vähän rähjääntynyt jo. Ja... Niin, vähän aika paljonkin. Aika paljonkin. Nyt se on tässä. Miltä se näyttää? Ei tämä nyt tämä kytkinlevy niin... Ei se ainakaan rikki mistä on. Silleen nyt on tämä vähän käynyt lämpimänä jossain vaiheessa. Mutta... Mikähän sitä sitten ravistuttanut? Eipä se paljon... Vanhuutta. Ei tämä tänne öljy ole suonut, että se on ainakin se öljy kyllä ravistuttaa. Se on semmoinen seikka. Joo, sitä sieltä varmaan epäillyt. Itse asiassa en epäillyt, kun sen näki tuonne, että tämä on kuiva tämä asetelma. Ai niin, joo. Tämä on ihan looginen kassaus. Onko se samanlainen tuo? Nyt jos se olisikin erilainen. Oi voi voi. Musta osa. Se osa ainakin puhtaa. Niin. Tuo musta niin kuin olisi otettu jostakin kummitusjunasta.
osa. Tulee heti mieleen, kato joku tietynlainen. No no. Mutta ainakin sama halakasin jäänyt. Siinä pari milli on paksuusero tuossa. Vähän eri tavalla nuo jouset. Niin. Eri valmistajia. Niin, sillä tuskin mitään merkitystä. Katsotaan, miten hieno verta on. Verto, niin on. Ei ollut vertaa. Ei. Olisiko se sitten ollut hirveän verta vai mitä, jos se olisi ollut verta? Verta kentälle. Kato, miten kätevä vehti löytyy. No on. Hirmu kätevä. Jaa. Ainakin suht saman näkön. Nyt. Onhan sen kun ottaja verton vaan tuolta käy roisin tappeeseen ja tämä levy nyt se käy tänne pooriin. Noin. Joo. Sinnehän se kääpi. Joo. Reikki se. Aika hyvä. Kyllä se on ihan oikeellaan. Kyllä se on ihan semmoinen kuin just kuulun. Niin kuin pitää. Nyt on tyytyväistä. Tyytyväistä. Se aina suututtaa, jos johtaa tilaa tuommoiseen johonkin koneeseen ja sitten kun ei olekaan semmoinen. Niin on semmoinen hätä varaa vielä. Niin, että jos... Ihan hirmuinen hätä tullut. Yksi joos on vähän väljällä tuolla välissä, mutta ei tämä nyt ole silleen purkautumassa tämä kävi. Joo. Voisi olla varmaan vielä päässyt pitkälle. Eikö se ole vähän ohuempi? On, joten se kuluu. Se kulahtanut. Niin. Se, että voihan se sekin sitä ravistuttaa, se kuluminen. Joo, no, sulla nyt tuossa mallillaan ja se varmaan kohta lopetat, että me lähden ottaa hevosen. Tässä on, ei ole enää tuntia uutisia. 28 on kello. Joo. En minä sinua poistunut hakemaan, sinä olet minusta näin vaikka yön tänne. Enpä olla. Minä tätä nyt halunnut. minä en kyllä millään tavalla viitti toisten asioihin puuttua. Jokkainen tehkö mitä tekee ja miekitte ihan just niin kuin mietee. Silleenhän se on paras. Laturin tuohon, niin kun huomenna tulen tänne niin tuota miestin tyrkkeen tuohon kiuhan. Siitä no, vaaheessa. Joo, valaan minä. Joo, siinähän sulla on mukava arpeti huomenna jatkaa sitten. Siinähän sitä on. Niin, mulla on niin neulekurssi. Ai, miten mukavaa. Mikäpä sen kiinnostavampaa. Tällä hetkellä on nyt neulehomma viepi kaiken, menee kaiken muu eile. Ja pakkokin mennä, kun sitä on niin paljon. Joo, siellä se nyt muhii sitten yön. Se on huomenna kypsä. Niin, se on huomenna kypsä, kun antautuu sulle. Se on semmoinen kullanruskeetyks. Pääset lämpimille. Ai vitsi, rupes pullaa tekemään mieli. Ei tässä kerki mitään nyt. Mieti, että pitäisikö jotain tehdä noppaita. Pannari olisi tietysti hyvää, mutta... Pannari ei ole niin hyvä kuin letut, mutta mien kerkisi lettyjä paistaa. Siksi toiseksi... Pannari on ihan niin, kato, kun mulla menee koko hella siihen, että mie laitan... Tuo yläosa hellasta siis niin menee tuohon niihin, kun niin. Me laitan niitä värijuttuja, lilluja, liemiä, kiehumma. Joo. Ja aika joo, vaan se saattaa mennä yölle, kunhan me ensin saan tehty ne yhdet. Panna, niin vois tehdä. Pitäisikö tehdä? Miepä lähden ottamaan hevosen. Huile, motor. Moteur. Siinä on varmaan lukee moteur ranskalaista. Huile. Mistä sinä tiedät, että se on huile? Minun mielestä sinne lukkoon huile. Se on jotain ranskaa. Ranskalainen. Ranskan leipä. Pitäisi jotta tehdä tälle, kun tämä korkki me en ole tarttu kiinni, kun ruostuu tieltä sisään. Sinun pitää vähän viirata. Joo. No,
nämä kopat pitää kaikki niin kuin irti, niin varmaan menee hiekalla töhätä ja muualla on. Joo. Kaikki, niistä tullut. Teet siellä tulla vihreällä? Ei ne on mustalla. Mustaan väriin, mitä ne on. Ah, okei. Okay. Hieno olisi semmoinen, olisi ihan vihreä moottori, mutta ei se tietenkään, jos on. Ei ollutkaan, niin ei se voi semmoinen olla. Nytpä tähän on hyvä ruveta tiivistä vaihtelemaan sitten, kun tää on tällä. Mm. Moni pelkkää näitä ranskalaisia. Mutta tota, mitä mieltä siihen näistä yleensä on? Sulla on nyt äkikseltä on ruvennut olemaan näitä. Niin, no siis onhan näitä vanhoja. Vanhoja näitä. Ah niin, joskus muin on, niin. Mutta nyt minun aikanakin on ruvennut olemaan. Niin. Siis tota, tämähän on monelle, monelle kauhistuksen paikka, kun tässä on tämä hydraulinen juttu, mutta sehän on niin perushydraali, kun Olli ja Osso, kun se on ihan vain yksitoiminen hydraulijärjestelmä. Joo. No ei se tietysti sinua pelata, kun se työkseen hydrauliikkaa. Niin. Mutta voihan se olla jonkun mielestä monimutkaisen näköinen. Olen tietyltä väliltä, jos niitä rupeaa ruusumaan puhki, mutta kun tähänkin auton, niin ne oli oikeastaan vaihdettu pääsääntöisesti, ja mitä oli huonoja, niin mie vaihdon loput. Niin. Onko ne vaikeat vaihtaa sitten, jos niin menneet sanotaan? No se vähän että riippuu, mikä putki, mutta tuota, kyllä niihin pääsee kaikkiin käsiksi. Ai ilmankin tämmöistä moottorin purkamisen? Ei, tätä moottoria. Ei, tämä oikeastaan moottorin ympärilleen on hirmu vähän. Nuo ainoa tuo pumpunlehti, mikä on. Eikä ne enää siitä ole niin arat katkimaan. Niin. Minusta tämä on kiva, kun tämä on ilmajäähytteinen. Minusta se on niin mukava. Minun viehättää kans se. Ajattelen, ei voi keittää. Ei. Se siinä on hyvä. Niin. Siitä puheen ollen muuten ei, tähän. Mulla, mutta, ei, kun tämä oli päällä tuo. Tähän täytyy. Otahan, kun otan pois ton esinnun silmin. Jukenemma. Joo, niin. Vielä jotkut tulupat, ettei niihin mene. Tulupat. Tulupata. Ei tulisi mitään vikkaa. Ei vikkaa. Ai niin, mutta sulla on vararengas tuolla. Rupesin katsomaan. Niin, sehän on tässä samassa kompleksissa moottorien vaihelaatikon kanssa. Ihan nostelin vaan nuo imusarjan hässäkät tuonne. Mihin? Tuohon varapyrän paikalle. Aa, missä niin, on kaikki niin. Kaasuvairit ja leskut on kiinni, ne on vaan nyt. Joo, sä oot vaan nostanut ne sinne. No, lähtipä siitä nyt pitäisi. Vanhaa tyynyliinaa. Meillä menee kaikki vanhat rasut tarkasti. Hmm. Ei niitä roskia heitetä. Jos en mie niistä mitään pysty tekemään, niin siepisyt vielä. Vaikka kovathan nuo nuokki tiivistet, niin todennäköisesti on tuossa uudet kyllä. Joo. Kyllä. Tehdäänpäs nyt niin, että patsee siltä puolelle ensin. Laitan tuonne liikkoon, että ne. Se tulee seinään. Se jossain vaiheessa liotettu tuohon tuota. Siitä mikä ohi tippuu, niin tippuu tähän lohkon peliin, ja se on siitä kyllioppimassa. Joo. No, se on siinä. Eikä miniä siinä. Selvä. Näin sillä nyt kävi. Näin sillä nyt kävi. Jatketaan taas sitten, kun tulee uutta tietoa asiasta. No niin, kyllä. Tältä illalta sanomme, että moi ja kaikille toivotellaan hyvää tulevaa viikkoa. Hyvää viikkoa.